työtä me tehdään? Pankki-investointeja. Eikö sä lukenut meistä pörssiuutisissa? Todella? Jep, teollisuuskonkkuja. Oho, voisiko minustakin tulla? Hei, kun nappaat sykkeen, siinä kaikki. Selvä, filuri. Sua valistaa täytyy siis, ja me tehdään susta mies, oh yeah! No siispä oo, jo kai sä oppinut, sä jos et hiffaa, et siis syö. Jos najat sä ja pollas käytät vain, onhan silloin helppo sun työ. Ja jos vain pärjäät, kaikkihan on sun. Jos opit multa, mä ihastun, kai huomaat sen. Oi, sä parhaat keinot millä taas. Oi, näin pärjäilet, hei, jos teet niin kuin käsken vaan. Niin sut palkitaan. Joka katu siis, oi, on sinulle kuuluu.